Lapissa kaikki kukkii nopeasti. Maaruoho ohra vaivais koivutkin. Tuon usein tuntenut on raskaasti. Kun katson kansan tämän vaiheisiin. Miks meillä kaikki kaunis tahtoo kuolta ja suuri surkastua alhaiseen? Miks meillä niin on monta mielipuolta? Miks vähän käyttäjiä kantelee? Miks miestä täällä kaikkialla kaatuu, kuin heinä miestä toive tosiaan? Miestä aatteen tunteen miestä kaikki maatuu, tai kesken toimiansa katkeaa. Muualla tuulta säihkyy harmaa hapset, vanhoissa hehkuu hengen aurinko. Meilukkoina jo syntyy sylilapset, ja nuori mies on hauta valmis jo. Ja minä itse, miksi näitä mietin? Se merkki varhaisen on vanhuuden. Miksi seuraa käskyä en veren vietin, vaan kansain kohtaloita huokailen? Vastaus vain yksi, Lapin suvi. Sitaatellessa mieli apeutuu. On lyhyt Lapin linnun laulu huvi. Ja kukkain kukoistus ja riemu muu. Te suuret aatteet teitä tervehdään. Oi tänne jääkärän nyt tehden pesän. Jos muutattekin maihin etelään. Oi oppi ottakaa ne joutsenista. Ne lähtee syksyyn. On rinne tuntunut. Aavisten halkiutta, lennäkää te, tekoja luokaa näitä valaiskaa. Mun talven poistuneen, kun täältä näette. Mä pyydän, palatkaa.